näette, mulla on päällä tämmönen ihana jouluyökkäri. Siis teitte näin koko asu, mutta ei ole pelkästään paita, vaan tämmönen oikeasti koko asu. Eli tässä on housut kiinni. Jep, en ole vielä pukeutunut, mutta meikannut on ja nyt olisi Tukan vuoro. Ja ajattelin tässä samalla teille kuvata ihan kuin teen joulukampausta. Mä en ole ihan edes varmaa, mitä mä teen. Eli tällä kiertimellä mä löin sitten mun kiharat. Ja nyt mä ajattelin kokeilla jotain niin kuin vähän juhlavempaa. Yleensä mä teen tosi tosi rennot kiharat ja sit harjaan niitä tosi tosi paljon, että niistä tulee semmoset laineet. Ja nyt mä ehkä en harjaa niitä niin paljon. Katsotaan, mitä tästä tulee. Pohjalla mulla on jo lämpösuoja. Ja sit mä ajattelin tehdä jakauksen vaihdon. Eli laittaa sivu jakaukseen ja tehdä vähän semmoset toispuoliset kiharat. Sitten mä laitan tän oman Tukan kyllä kiinni tästä ylhäältä ja alan sitten käydä pidennyksien kimppuun. Eli tämmönen, tän kokoinen osio yleensä ei liian ohut eikä liian paksu. Poispäin kasvoilta kiharussa sitten semmonen 10 sekkaa odotetaan ja näin tehdään sitten koko tukka. Joten nopeutus päälle, teitä ei enää tarvitse tuijottaa tätä tylsää odottelua. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10, it's glistening once again. I won't ask for much this Christmas, I won't even wish for snow. No, I'm just gonna keep on waiting underneath mistletoe. There's no sense in hanging stockings there upon the fireplace, 'cause Santa, he won't make me happy with a toy on Christmas Day. Tukkaus tän näköinen. No. Joten. Nyt mä otan harjoituksen täältä päällä, koska täällä on oma tukka. Ja sen ei tarvi olla oikeasti niin kihara, koska se on niin lyhyttä. Ensimmäinen saadaan vähän siihen muotoon, mitä mä halusin. Eli latvojen harjaus. Ja ideana on siis, että tää toinen puoli olisi ihan sileä tuosta sivulta. Ja koska mulla tulee, kaikki aina kysyy, miten sä teet tän hyppyrin tähän. Rakkaat ihmiset, tämä on kierre. Eli kun tiedätte, ihmisellä on pyörteitä ja kierteitä, mitä onkaan tossa, niin mulla on ollut toi ihan lapsista saakka. Ja mulla on vaan tällä, jos mä vedän hiukset taakse, niin siihen tulee tällainen luonnollisesti. Ja mä oon siis oikeastaan tykännyt siitä aina, kun yleensä kaikki vihaa niitten pyörteet. Ainoa on ihan hirveä sen takia, jos haluaa otsatukan, semmosen siis suoran, niin tän kanssa sellainen ei toimi. Sanomai. Hei. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Ja pieni. Ja jatkuu. Mulla on Rapunzelin tämmönen harja, missä on pelkästään tommosta tiheitä muovia luonnonharjasta, mitä onkaan. Mä voin linkata nää tohon niin, että tiedätte mitä tarkoitan. Mutta tätä mä käytän vaan silleen, että mä suikutan tähän yleensä lakkaa ja silottelen näitä kohtia. Eli mä tykkään tästä tekniikasta, mä olen käyttänyt sitä aika paljon, koska tää pitää ton tosi sileänä, mutta siihen ei tule niin semmoista kovaa lakkamaista pintaa. Se enemmänkin vaan silottaa ja vie kaiken pörrysyyden ja sähköisyyden pois. Ja antaa sitten riittävästi vähän tukea. Esimerkiksi tähän näin. Noin. Sitten vähän hiusöljyä, mitä ei tykkää käyttää. Tuo vähän kiiltoa ja
kosteuttaa koko tukkaa. Ja joulutukka on valmis. Santa baby. No niin, Santsukin tuli toivottamaan hyvää joulua kaikille. Kohta mennään vanhempien luo ja siellä on muitakin koiria. Moi moi! Nähdään taas sitten sunnuntaina videon parissa. Santa buddy, and hurry down the chimney tonight.